Mä puhun nyt ensimmäisenä itse, tuon ensimmäisen parikymmentä minuuttia ja kerron vähän tästä meidän, mitä Metsäkeskuksessa tämän kaavoitusasian ympärillä ollaan nyt tehty ja ollaan tekemässä. Eli meillä saatiin palautetta aika paljon siitä, että Metsäkeskus voisi ottaa aktiivisemmankin roolin tässä metsätalouden ja asemassa huolehtimisesta kaavoituksessa niin valtakunnallisesti kuin eri puolilla Suomeakin. Ja meillä on nyt sitten tämmöinen verkosto, eli noihin alueellisten metsäohjelmien ohjelma-alueisiin pohjautuen meillä on kaavoitus vastaavat sitten noille ohjelma-alueille nimetty. Yleensä ne on joko elinkeinopäälliköitä, aluejohtajia tai sitten muita asiantuntijoita. Ja meillä on tuommoinen 14 hengen ydinjoukko, joka näiden asioiden kanssa tuolla maakunnissa painiskelee. Ja tuo joukko on se, joka paikallisesti osallistuu kaavaprosesseihin, antaa lausuntoja ja niin poispäin. Ja tämän kaavoitusvastaavien kanssa meillä on pari kertaa vuodessa kokoonnutaan ja käydään ajankohtaiset asiat läpi ja päivitetään tilannetta. Ja tälläkin hetkellä siellä on sitten verkon ääressä meidän porukkaa paljon seuraamassa tätä päivää. Tuossa kaavoitusvastaavien kanssa noin vuosi sitten katsottiin läpi, että mihin asioihin meidän täytyy Metsäkeskuksessa nyt tämä kaavoitusteemassa paneutua, ja löydettiin 4 tuommoista osa-aluetta, joita sitten tänä päivänä käyn tässä niin kuin meidän näkökulmasta läpi. Eli ensimmäinen oli tuo yhteistyö. Suurimmalla osalla meistä tämä kaava-asia ei ole se pääasiallinen työ, mitä me tehdään. Ja yleensäkin muiden töiden ohessa näitä kaavavaikuttamisasioita ja kaavoihin liittyviä juttuja tehdään. Ja on todettu, että yhteistyö kaikkien tahojen kanssa metsäalan sisällä kaavoitusasioissa on tärkeää, että saadaan äänemme kuuluville ja saadaan järkeviä ratkaisuja tuolla kaavoituksen puolella aikaiseksi. Toinen on tuo osallistuminen, kaavavaikuttaminen, eli osallistuminen kaikilla tasoilla, maakunnissa, suuralueilla, valtakunnallisesti, miten sekä meillä toimijoilla että metsäomistajille, miten niissä asioissa mennään eteenpäin. Kolmas asia, osaaminen, eli että pidetään ammattitaitoa ajan tasalla sekä itse että sitten metsäalan toimijat, ja pyritään myöskin noihin kaavoittajille kertomaan, että millä tavalla se tämä metsäala tuon luonnon ja nämä monipuoliset maankäytön tavoitteet pyrkii omassa toiminnassa ottamaan huomioon. Ja siellähän tietysti keskeisenä on sitten kertominen, että mitä siellä metsissä tehdään ylipäänsä, sitten metsälaki ja nuo sertifikaatit ja niin poispäin, että niistä pyritään kertomaan. Sitten viimeinen on tuo digiloikka-asia, eli tämä sähköiset kaavat ja kaikki mitä siihen liittyy, niin niitä ollaan edistämässä. Mutta tämmöinen joukko kehittämisen kohteita meillä on pöydällä ja käsittelyssä, ja kerron nyt, että millä tavalla me noita paria ensimmäistä täppää hoidetaan, ja tuossa myöhemmin päivällä tulee sitten noita muita lisää. Eli Metsäkeskus on mukana näissä valtakunnallisten toimijoiden, ympäristöministeriön, Tapion, metsätalousministeriön erilaisissa kaavoitushankkeissa, ja pyritään siellä sitten tuomaan omaa asiantuntemustamme näiden asioiden käyttöön ja myöskin sitten vaikuttamaan omalta osaltamme, että siellä tehtäisiin järkeviä ratkaisuja. Sitten maakuntatasolla, niin kuin sanoin, niin siellä myöskin tämän kaavoituksen osalta yhteistyö on tärkeää. Siellä nuo kaavavastaavat tekee kovasti töitä, ja tuo maakuntauudistus on nyt tapetilla, niin siihen liittyen siellähän myöskin maakuntakaavoitukseen liittyvät asiat pannaan uuteen uskoon, ja Metsäkeskuksessa on otettu sitten tavoitteeksi. Tuo uudistus ei sinällään hirveän paljon meitä ja meidän viranomaistoimintoja koske, mutta on sitten otettu tavoitteeksi se, että
että rakennetaan hyvä toimiva yhteistyö uusien maakuntien kanssa. Osalla Suomen maakunnista tuo yhteys on ollut oikein hyvä jo aiemmin, mutta sitten kun toisilla paikoin sitten asiassa on tietysti parantamisen varaakin, ja tuo hyvä toimiva yhteistyö ja sen rakentaminen on meidän tavoite maakuntauudistuksessa tuonne uusiin maakuntiin. Ja siellähän tosiaan nämä maakuntakaavoitus ja kuntien kaavoituksen ohjaustahan sinne maakunnalle tulee, eli pystytään vaikuttamaan. Sitten tuohon osallistumiseen liittyen, niin Metsäkeskus on sitten, nyt on aika paljon ollut lakimuutoksia asiaan liittyen, niin me on aktiivisesti oltu kyllä sitten lausuntoja asiaan liittyen kirjoittamassa ja antamassa, ja esimerkiksi tuohon maankäyttö- ja rakennuslain muutokseen, jota tässä nyt käsitellään sitten tämän aamupäivän viimeisessä Niina Rissasen esityksessä, niin kyllä me sillekin kantaa otettiin, että siitä, että tuo M-alueelta se maisematyölupa pitää poistaa, mutta me esitettiin myöskin, että V-alueelta, V-alkuisilta alueelta poistettaisiin, koska siellä myöskin on sitten metsälaki voimassa, niin miksi ei näin? No nyt tämänhetkinen tilannehan on se, että asiassa on päästy eteenpäin ja tuo M-alueelta se vaade on poistumassa ja siinä mielessä tilanne on hyvä. No toinen, mitä me sitten ajateltiin, oli tämä metsän tai maanomistajien osallistuminen ja että sitä koskevaa lain pykäläkohtaa ei pitäisi heikentää, vaan mieluumminkin vahvistaa. Meillä on valtava joukko etämetsäomistajia esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla, joiden metsät on tuolla ympäri Suomea ja se, miten, millä tavalla he saa tietoa omaisuuttaan koskevista vireillä olevista asioista, niin meidän mielestä olisi tärkeää, että se tieto kulkisi myöskin, ei pelkästään sillä kunnan ilmoitustaululla tai web-sivulla, vaan myöskin tulisi kaikille, ketä asia koskee, niin saataisiin heidät kiinni ja tietoisiksi prosesseista ja mukaan sitten vaikuttamaan. Mut tuo olkoon tavoitteena jatkossa sitten meille. Sitten kaavoitus on nostettu Metsäkeskuksessa myöskin maa- ja metsätalousministeriön kanssa tehtävän tulossopimuksen tulostavoitteeksi. Eli meillä on kaksi tähän liittyvää tulostavoitetta. Ensimmäinen on tuo, että osallistutaan kaikkiin menossa oleviin maakuntakaavaprosesseihin. Ei pelkästään lausuntoa antavien, vaan myöskin sitten osallistutaan kaavaprosessin eri vaiheissa oleviin kokouksiin ja niin poispäin. Eli siinä on tavoiteltu 100% peittoa. Toinen tavoite on sitten tuo metsätaloudelle tärkeät yleiskaavat ja niihin osallistuminen vastaavalla tavalla. Ja siellä on sitten kappalemäärä 50 yleiskaavaprosessiin pitäisi osallistua. Ja tuossa nyt on sitten meidän palvelualueittain, että miten asiassa on onnistuttu maakuntakaavoissa. Noiden kaavavastaavien mukaan ollaan oltu kaikissa prosesseissa mukana viime vuonna. Ja tuolla yleiskaavoissa siellä on pikkusen, ei ihan ole tulostavoitetta saavutettu, on osallistuttu 45 kaavaprosessiin. Eli tuossa on pikkusen parantamisen varaa. No, tälle vuodelle on nuo vastaavat tavoitteet meillä olemassa, eli kyllä siellä ympäri maata ollaan sitten Metsäkeskuksen puolesta myöskin sitten kaavojen kimpussa ja kaavavaikuttamista tekemässä. Sitten nyt tuo maankäyttö- ja rakennuslain kokonaisuudistus on menossa. Nyt on näitä pieniä tarkennuksia tehty, mutta kokonaisuudistus on menossa. Ja siellä on semmoinen tavoite, että uudistettu lainsäädäntö olisi voimassa ensi
vuosikymmenen alussa, eli tässä pikkuhiljaa valmistellaan sitä kokonaisuudistusta. Ja tuo nyt nostan sen takia esille, että meidän kaikkien kannattaa asiassa olla mukana, aina kun voimme. Siellä on prosessi on jo käynnissä, siellä on ollut kyse esimerkiksi nettikysely asiaan liittyen, ja tuo nyt oli minusta aika semmoinen mielenkiintoinen tulos viimeisimmästä kyselystä, eli tässä on sitten katsottu, että mitkä asiat on tärkeitä kaavoituksessa ja mistä asioista ollaan eri tahot ollaan niin kuin yhtä mieltä, ja yleinen etu on nähty hyvin tärkeäksi, ja ollaan hyvin samanmielisiä, että yleinen etu on kaavoprosesseissa tärkeä ja otettava huomioon. Mutta sitten kun mennään yksityiskohtaisiin asioihin, niin tärkeysilma laskee ja erimielisyys kasvaa. Eli asiasta on täysin niin kuin vastakkaisia mielipiteitä. Ja se näissä kaavaprosesseissa tietysti onkin se yleinen. Täällä nyt on tuolta kyselystä esille nostettuja kohtia. Siellä on laaja sidosryhmien yhteistyö vastaan asiantuntijatyö esimerkiksi. Eli täysin niin kuin vastakkaisia. Tehdään valmiiksi tai sitten valmistellaan yhdessä laajan joukon kanssa. Tai maakunnan roolia kasvatettava, vähennettävä. Elyn roolia vahvistettava, heikennettävä. Eli täysin vastakkaisia näkökohtia on, ja siinä mielessä niin tulee tämä kaavoituksen luonne hyvin, hyvin selville, että mielipiteitä on laidasta laitaan, ja se yhteensovittamistyö, mitä kaavoituksessa tehdään, niin se ei ole mikään maailman helpoin tehtävä. Ja siinä mielessä niin niihin prosesseihin, kun osallistutaan alusta lähtien, niin on mahdollista päästä vaikuttamaan sitten siihen lopputulokseen, että hyvin sanotaanko, että vaikutusmahdollisuudet on pienet, jos pelkällä lausunnolla sitten kaavaprosessin loppuvaiheessa haluaa kaavoihin vaikuttaa. Eli yhteensovitettavia mielipiteitä on laidasta laitaan, ja kyllä tuo minusta niin kuin kertoo siitä, että pitää olla koko ajan aktiivisesti meidän mukana, että tämä meidän metsien monipuolinen käyttö saadaan sitten kaavoissa turvattua. Ja itse on tuossa kyselyssä niin nostin tuosta digiloikasta Metsäkeskuksen näkökulmasta tuon yhden tärkeän asian minun mielestä, eli kaavoituksen tärkein digiloikka on se, että nuo kaava-aineistot olisi saatavilla rajapinnan kautta ja sähköisinä vektorimuotoisena koko ajan. Niitä on aika mahdoton muuten niitä kaavoja tässä sähköisessä maailmassa muuten huomioida, ja samalla kaavojen ohjausvaikutus, jos ne sillä paperilla on kunnanviraston pöydällä, niin ei ne kaavat siellä ketään ohjaa. Mutta kun ne on osana meidän sähköisiä järjestelmiä, automaattitarkastukset päällä ja muuta, niin silloinhan ne kaavat myöskin vaikuttaa siihen, mitä me tehdään. Ja on esitetty jopa niin, että tässä maankäytön rakennuslain uudistuksessa, että kaava ei olisi voimassa ennen kuin se on sähköisen rajapinnan kautta vektorimuodossa ladattavissa. Eli kaava astuisi sitten vasta voimaan. Minusta se olisi älyttömän hyvä tavoite. Silloin monta ongelmaa poistuisi, ja tieto olisi saatavilla käytettävissä, koska sitä tietoa me tarvitaan ja se ohjaa meidän toimintaa. Mutta siellä paperilla ne ei ohjaa. Tai ainakin ne saattaa jäädä huomiotta ihan tahattomastikin. Silloin kun ne on sähköisinä saatavilla, niin silloin se homma toimii. Tässä nyt vähän syttöjä tuonne iltapäivälle sitten, kun asioista keskustellaan niin yleiskaavojen kuin muutenkin osaa. Tässä, mitä minä tähän vaiheeseen aion sanoa, ja seuraavaksi Harry valmistautuu, ja nyt
Onko kysymyksiä? Airilla on ensimmäinen kysymys tai kommentti. Eikö se muuta ei pois päältä? Ei vielä kuulu. Nyt tämä meni kokonaan pois. Mistähän tämä menee päin? No. Joo, tässä on Airi Matila. Mä sen, tuossa näytit teidän tavoitteita ja tuloksia, niin se oli määrälliset tavoitteet, mutta mitä te olette niin kuin laatuna näissä kaavoissa vienyt eteenpäin, eli mihin asioihin te olette niissä 45 yleiskaavassa kiinnittänyt huomiota? No joo, eli nämä asiat, mitä sieltä nousee esille, niin on tietysti tuo maisematyölupa ja sitten nämä erilaiset rajoitukset metsien käytölle, vaikkapa se maisematyölupa, sitten nämä ulkoilureitit ja kaikki tämmöiset, mitä rajoitteita sinne sitten on niin kuin kaavailtu. Myöskin sitten tietysti tuossa myöhemmin käyn läpi näitä meidän digiaineistoja, niin siellä on nämä luontokohteet, John Nason ja tämmöiset asiat, mitä on käytetty kaavoituksissa sitten ainakin tämmöisenä taustatietona, mutta jossakin niitä on käytetty jopa sitten maakaavamerkintöjen perustana sellaisenaan, ja niihin meillä on sitten kyllä kova kritiikki. Ylipäänsä siis toimintamalli, että käydään nyt läpi ainakin kaikki kaavamerkinnät, kaavamääräykset, mitä niistä tulee, ja ne kaavamääräykset, ne on mihin me sitten kantaa enimmäkseen otetaan sitten. Sitten täällä on takana kysymys, hetkinen vain. No joo, Kalle Jansson Raaseporin kaupungista, ja tässähän tuli esille tämä maisematyölupa-asia, ja että se on nyt tavallaan korjattu, kun tämä nyt eduskunnassa hyväksytty uusi maankäyttö- ja rakennuslaki lain myötä, mutta kun ymmärtääkseni tämä nykyinen tai hyväksytty laki niin koskee ainoastaan uusia kaavoja, niin nämä maisematyölupa-ongelmat, niiden kanssa painitaan kyllä vielä toista vuosikymmentä, ymmärtääkseni. No joo. Juuri näin, ja tässä viittaan nyt siihen maankäyttörakennuslain kokonaisuudistukseen, eli jos siinä yhteydessä sitten edellisen kerran, kun maankäyttö- ja rakennuslaki uudistettiin, niin silloinhan tämä uusi laki koski myöskin vanhoja kaavoja. Eli ne rantakaavat, mitkä oli tehty ennen nykyisen lainsäädännön hyväksymistä, niin nykyinen lainsäädäntö koskee myös niitä. Nyt tässä nyt ensimmäinen viidettä tulevassa muutoksessa ei näin ole, mutta sehän voisi siinä seuraavassa vaiheessa sitten tehdä silleen, että se koskisi se kokonaisuudistus sitten aikaisemminkin laadittuja kaavoja. Se olisi yksi lääke tähän. Selvä. Nyt onko, ei ole muita käsiä pystyssä, niin mennään ohjelmassa eteenpäin. Ja Harry, ole hyvä, tule sinä tänne ja